Arvoisa puheenjohtaja, hyvät ystävät. Ajattelin, että tässä on niin paljon puhuttu hyviä periaatteita johtamisesta, että pysyäkseni itse hereillä ja pitääkseni teidät hereillä, niin vähän ravistelen nyt pikkusen suuremmalla kädellä kuin ehkä noin kuin normaalisti olisi tapana. Mutta jos lähdetään siitä liikkeelle, että ilmoitetaan sidonnaisuudet, niin kuin monessa seminaarissa tehdään, niin tamperelaisittainhan se tarkoittaa sitä, että Ilves vai Tappara, Ilves. Ja sitten Näsijärvi vai Pyhäjärvi, niin Näsijärvi. No nyt sitten perheestä voisi sanoa, vaimo on työterveyshuollon erikoislääkäri, toiminut kaikissa mahdollisissa organisaatiomuodoissa, ry:ssä, yrittäjänä, kuntaliikelaitoksessa ja isoissa yrityksissä. Yksikään näistä ei ole vaikuttanut mun silmin hänen työnsä moraaliin eikä laatuun, eli mä en usko, että omistajuus sinällään takaa sen, että joku olisi toimisi hyvin tai huonosti. Eli mä en puolusta mitään näistä organisoitumismuodoista. Meillä on 4 lastenlasta, kaikki tyttöjä, ikähaarukka 2 vuotta 4 kuukautta - 4 kuukautta, eli kohta ollaan kovassa pyörityksessä. Vielä ei ainakaan nyt tällä hetkellä. Muutama tässä tulee aiheista mieleen. Olen ollut aika paljon mukana syrjäytyvien nuorten prosessien kehittelemisessä ja palveluiden kehittelemisessä. Sitten nyt tälläkin hetkellä kehitysvammapuolella palveluiden kehittämisessä mukana. Ja aikaisempi historiani liittyy erityisesti johtamiseen Eli olen tässä mielessä niin kuin sekä tutkimus- että tämmöisenä matkasaarnaajana niin johtamisen kuin asiakaslähtöisyydenkin kanssa liikkeellä ja sitä niin kuin yritän tehdä. Ja sen takia haastan heti näistä aikaisemmista puheenvuoroista sen, että mun mielestä allianssimallin toteuttaminen on mahdollista yksilötasolla. Se on suorastaan velvollista, että niin tehdään, koska se 10% on loppujen lopuksi aika pieni määrä yksilöitä, joissa se on. Me palaan tähän myöhemmin. Ja sitten kun professioiden rooleista puhutaan, niin professioiden roolit eivät muutu. Ne on muutettava ja se muutos on johdettava. Siis sellaista mahdollisuutta ei ole, että professioiden roolit muuttuisivat ihan vaan noin sen takia, että professiot ovat tietoisempia jostain ilmiöistä. Se on ihan varmaa, että ne ei muutu. Ja tässä meillä on mielenkiintoisia keittiönpöytäkeskusteluja, koska olen ilmoittanut, että vastustan kaikkia näitä tämmöisiä korporaatioita, kuten Lääkäriliittoa ja muita tämmöisiä, jonka valtuuskuntaan vaimoni kuuluu, niin saadaan niin kuin pysyä kotikeskustelukin virkeänä ja elinvoimaisena. Sitten johtamiseen vielä sen verran, että rakenne mahdollistaa hyvää johtamista, mutta se ei sinällään tuota oikeata toimintaa. Eli siis meidän johtaminen on aina siitä kiinni, haluavatko ihmiset sitä johtaa oikein. Ei ole niin hullua rakennetta, etteikö se saada toimimaan, jos ihmiset haluaa siellä oikein toimia. Ja ei ole niin hyvää rakennetta, etteikö sitä saataisi kompastumaan, jos ihmiset haluaa, että tässä rakenteessa me emme tykkää toistemme kanssa toimia. Ja tämä on niin kuin se yksi ulottuvuus, joka meidän on muistettava niin tämänkin uudistuksen yhteydessä kuin ylipäätänsä toimiessamme vähän joka puolella. Joitakin yleisiä havaintoja johtamisesta tähän ensinnäkin. Ensinnäkin se, että vaikka johtamista tarvitaan, niin sen merkitystä on helppo yliarvioida. Eli me ollaan joka tapauksessa, tehdään kaikenlaista, jota tapahtuu. Pelkästään johtamisen kautta sitä asiaa tarkasteltaessa, niin tuntuu, että johtaminen on juuri se ainoa juttu, joka tässä on erityisen tärkeä. Näin ei kuitenkaan ole. No, jos me mietitään sitä, mistä kaikkia johtajia syytetään, niin voidaan heti niin kuin ajatella, tai joskus kehutaan, mutta niin harvoin, että se on nyt ehkä kuriositeetti, niin tämä johtajan persoonan rajallisuus unohtuu. Eli ei ne ihan oikeasti ole sellaisia supermiehiä, jotka saa sössittyä kaikki hommat, aina niin kuin jos miettii sieltä työyhteisön kannalta, mistä heitä syytetään. Kyllä siinä on niin kuin moni muukin osallisena, jos siellä jotain niin kuin ei toimi sillä lailla, kun on toivottu. Ja sitten, kun vaan keskitytään pelkkään johtamiseen, niin tästä asiasta muodostuu liian yksipuolinen kuva. Se on oivallettu kyllä tänäänkin. Täällähän on puhuttu paljon muustakin kuin johtamisesta niin kuin johtamisen teeman alla.
Eli siellä niin kuin selkeästi huomioidaan laajemmin. Mutta johtaminen on tärkeää. Tämä ei ole sitä, että kuitenkaan se ei ole niin kuin ainoa ja koko totuus. Nyt mä puhun pikkusen ensin tähän alkuun siitä, että meillä on tietty vaikeus hahmottaa tätä meidän kontekstia, jossa me tätä johtamista nyt tässä LAPessa tai sote-uudistuksessa tai ylipäätänsä toimitaan. Meillähän on usein johtamisessa, jopa kaikessa muussakin toiminnassa, niin meillä on joitain tavoitteita. Me asetetaan itsellemme tavoitteita, täällä kutsutaan ja strategisessa kirjallisuudessa sitä visioksi. On erilaisia tavoitteita lyhyemmällä ja pidemmällä tähtäimellä. Ja sitten me ainakin perinteisesti ollaan yritetty miettiä, että no mitenkäs me ne sitten viedään todellisuudeksi. Eli yritetään löytää tuolta vasemmasta reunasta erilaisia suoritusmuuttujia prosesseja, joita me sitten toteutetaan. Siellä on laatujärjestelmiä. Uskotaan johonkin syy-seuraussuhteeseen, että kun toimitaan näin, niin siitä seuraa tätä. No, kun ollaan huomattu, niin aika monesti ollaan kuitenkin jossain ihan muualla kuin siellä, mihinkä me kuviteltiin menevämme syy-seuraussuhteella, tämmöisellä lineaarisella logiikalla. Me ollaan sitten yhtäkkiä jossain ihan muualla kuin me tavoiteltiin. Siellä pitää tehdä innovointia, siellä pitää tehdä kehittämistä, siellä pitää tehdä ihmisten johtamista, kaikenlaista sellaista luovaa, joka onkin ihan toista kuin se meidän kuvitelma siitä, miten me saamme aikaan jonkun tavoitteen toteutumisen. Eli usein ollaan niin kuin maailmassa, joka ei noudata sitä meidän ajatelmaa siitä, että kun teemme tuonne, haluamme mennä ja kun teemme näin, me sinne sitten menemme. Osittain tämä on ongelma siitä, että kun meillä on niin kova usko siihen omaan arvoihimme ja omiin aikaisempiin kokemuksiimme, niin me emme tavallaan näe sitä, että minkä takia tämä juttu menee johonkin muualle kuin se olisi niin kuin kohtuullista mennä. Eli tavallaan mä toivon, että me pystytään laventamaan sitä meidän omaa näkemystä ja katsantokantaa siitä, että mikä on oikeata ja mikä on väärää, mitenkä meidän kuuluisi toimia, jotta me pääsimme johonkin tavoitteeseen. Ja sitä kautta pystyttäisiin ehkä kuuntelemaan toisia paremmin ja huomioimaan semmoisia kehityskulkuja, joita me emme huomioisi sen takia, kun ne ei sovi meidän arvoihin tai toivomuksiimme. Ehkä ei myöskään aikaisempiin kokemuksiin. No, me kutsumme niitä usein sitten ilkeiksi ja pirullisiksi ongelmiksi, kun me sitten huomaamme, että me menimmekin jonnekin ihan muualle kuin mihinkä kuvittelimme menemämme, kun lähdimme toteuttamaan jotain kehityskulkua tai toimenpidettä. Eli nämä ilkeät ja pirulliset ongelmat näyttävät uniikeilta ja rikkovat normaaleja tapoja, ja usein niiden ratkaisuyritykset aiheuttavat uusia ongelmia, mutta kannattaa muistaa, että ne ratkaisut, joita siinä tehdään, ei ole oikeita tai vääriä, vaan hyviä tai huonoja. Ne toimii paremmin tai ne ei toimi. Eli meidän niin kuin, tavallaan just tämä, mitä allianssimalliksi viitattiin, että haetaan sitä yhteistä ratkaisua ja yhteistä tapaa sitä asiaa tehdä, eikä niin, että me tuomitaan, että toi henkilö on toiminut väärin tai toi henkilö on toiminut oikein, että syntyisi tämmöinen arvoasetelma. Mutta osa näistäkin pirullisista ongelmista on kuitenkin niitä, jotka ne ovat pirullisia vaan sen takia, että ne eivät noudata meidän arvoja ja meidän tavoitteita. Se on niin kuin osa sitä, että kaikki niistä ei ole ihan oikeasti sellaisia. No, kehittämiseen sitten nyt puhutaan tänäkin aikana puhutaan järjestelmästä ja mä yritin nyt sitten nostaa tuohon esiin tai konkretisoida, että miten tätä on kehitetty. Nyt me ollaan tekemässä sote-uudistusta ja maakuntauudistusta, joka on suuri ja dramaattinen muutos. No, se on tietynlainen jatkumo tietynlaisissa ketjuissa, jossa edellinen ratkaisu on aina synnyttänyt uuden ongelman ja sitä on korjattu jollain vaihtoehtoisella tavalla ja taas on syntynyt uusi ongelma, jota on taas korjattu. Eli meillä on ollut köyhä ja heikko maa ja kansa ja me ollaan lähdetty rakentamaan hyvinvointivaltiota keskitetysti. Siellä on ollut normiohjausta, siellä on valtio hyväksynyt määrärahat ja tehtävät ja
ja tota, auktorisoinut professiot niitä tekemään, joka ei nyt tietenkään liity tähän aikaan pelkästään. No siitä on syntynyt sitten hetken aikaa, kun sitä on kehitetty. No pluspuolella on tietysti se, että koko maahan saatiin palveluita, mutta siitä on syntynyt, että palvelut on ollut väärässä paikassa. Ne palvelut on universaaleja, sopii norminmukaisesti kaikille, mutta sitten asiakkaan mielestä ei välttämättä kuitenkaan sovi. No sitä lähdetty korjaamaan 80-luvulla, 90-luvulla poistettua valtionosuuksien korvamerkkejä, annettu kunnille oikeuksia suunnata resursseja, eli jos keskitetystä me sitten siirryttiin hajautukseen. Se loi tiettyä tehokkuuden kasvua, antoi professioille lisää valtaa, joka aiheutti myöskin sen, että syntyi paljon hyvää, joka tuotti vastauksia, mutta samaan aikaan tietysti sitä, että ammattikunnat haki kehityskulkuja omista intresseistään ja siellä, missä se on mielenkiintoisinta heille, jolloin syntyi näitä hyvinvointi- ja terveyserojen kasvua, kun sitä ei ihan samalla tavalla ohjattu katsomaan koko kansaa ja tuottamaan universaalipalvelut. No nyt taas palataan keskitettympään järjestykseen, sote järjestäminen maakuntiin, asiakkaalle annettu valtaa haastaa, professiot, yritykset saaneet valtaa haastaa julkisen tuotannon. No tähän liittyy digitalisaation käyttö, joka on vielä vähän lapsen kengissä, mutta se muuttaa asiantuntijan roolia, jonkunnäköistä resurssien uusjakoa tulee tapahtuu varmaan hukkaakin, ja siihen taas reagoidaan jollain tavalla, todennäköisesti vahvistamalla lisää asiakasta hetken ajan päästä ja sitten huomataan, että tämä meneekin hallitsemattomaksi. Sitten taas tehdään joku ratkaisu, jossa tulee taas keskitetty toiseen suuntaan ikään kuin asiakkaan vallasta toiseen suuntaan menevä. No sitä me emme vielä tiedä, mutta mä uskoisin, että on turha kuvitella, että tämä olisi jotenkin viimeinen uudistus tai edes vastaus koko sille kimpulle, jota me yritämme tässä nytten ratkoa. Mutta ei sillä mitään väliä, koska aina kun jotain ratkotaan, niin jotain siis myöskin ratkeaa, vaikka se samaan aikaan synnyttää jotain uutta ongelmaa. Jos se on tarpeeksi iso se uusi ongelma, niin se sitten tulee nopeammin taas pöydälle ratkottavaksi. Että tämä on vaan tällaista, sykli on tietysti nopeampi koko ajan johtuen tästä digitalisaatiosta, me saadaan selville se, että tämä ei toimi tai tuolla on ongelma, niin paljon nopeammin kuin aikaisemmin. Että se tulee olemaan muutos. No, mä näen niin kuin tämmöiset koulutustilaisuudet ja ylipäätänsä niin hetket semmoisena, että olisi mahdollisuus ajatella toisin, eli siis niitä ajatuksia, joita ei normaalisti ajattele. Ja sen takia mä yritän vähän tökkiä teitä myös tämän johtamisen osalta. Mulle niitä, jotka on mua vähän tökkinyt, niin voi sanoa, eli siis huomaan ajattelevani ihan omiani silloin, kun kuuntelen vaikka Esa Saarista, mutta se synnyttää jonkun semmoisen ketjun, joka lähtee liikkeelle siitä, että hän puhuu jostain asiasta, joka niin kuin ehkä sopii välillä teemaan, välillä sopii vaan häneen itseensä, mutta siis joka tapauksessa on niin kuin hyvä ja herättää ajatuksia. Samalla lailla Risto Harisalo ja Jari Stenvallin kanssa pallotellaan paljon asioita. Lehdon Juhani, Juho Saari, Rimpelä Matin voisi lisätä tähän listaa ja mun mielestä on erittäin kiitollista, että saa ajatella joskus ajatuksia, joita ei muuten ajattelisi. Ja se on niin kuin se, joka tässä tulee ehkä tämmöisissäkin tilanteissa mahdolliseksi. En voi olla ottamatta kantaa tähän lasten etukysymykseen. Useissa kohtaa tuntuu siltä, että se on enemmänkin tällaista taktista keskustelua, että katsotaanko lapsen etua ikään kuin siinä visio, tavoite, pitkän aikavälin. Mikä on lapsen etu pitkällä aikavälillä? Vai onko se niin, että mikä on hänen etunsa siinä, kun hän on nyt eri mieltä vanhempansa kanssa tässä hetkessä? Et mikä on tämä lapsen etu ja mikä on että niin tämä vaan näin itse, kun tätä asiaa on joutunut joskus puntaroimaan ja saanut siinä järjestelmältä pahastikin nokilleni, niin on niin kuin vähän ollut kyseenalaistamassa siitä, että mikä on tuota lapsen etu siinä hetkessä, kun niitä määritellään ja siihen vedetään. Et jotenkin tuntuu, että usein se on tämmöinen sama kuin
politiikassa demokratiaa, että siinä kohtaa, kun argumentaatio loppuu, niin kaivetaan demokratiakortti, että demokraattisesti olisi nyt kuitenkin tehtävä näin. Että tämä on vähän samantyyppinen ja siellä taktisissa tilanteissa. Mutta täällä on tänään tosi paljon puhuttu, ja mä kyllä korostan sitä, että kun mietitään tätä johtamista LAPE-kontekstissa ja siinä isossa mittakaavassa, niin on nimenomaan saatava aikaan se visio ja palvelulupaus sille, että mitä ollaan tekemässä. Koska me koulutettuina ammattilaisina, ehkä vähän tämmöisenä suorituskeskeisenä maana, niin me helposti siirrymme vastauksiin ennen kuin kysymystä on kunnolla jäsennelty. Ja tämä on niin kuin se tavallaan myöskin se ongelma siinä, mennään professioiden toimintaan tai mennään sitten niin kuin tähän tämmöiseen johtamisen toimintaan, niin usein käy niin, että me annamme vastauksen omasta historiastamme, kokemuksesta, näkemyksistä, tavoitteista, ennen kuin asiakas on päässyt kuvaamaan sen koko kontekstin, missä hän elää tai me johtamisessa olemme tavoittaneet niin kuin sitä, että mitä me yritämme ratkoa. Eli ensin yritetään rakentaa se tavoite, mihinkä ollaan menossa, ennen kuin ratkaistaan sitä. Ja eikä lähdetä aina liikkeelle siitä, että tämä on tällainen ja tällainen ratkaisu. No tässä tulee mieleen, kun olen aika monessa sote-toiminnassa nyt mukana tällä hetkellä, niin kun on nämä esittelytilaisuudet, niin siellä aina sitten kuuluu, että olen se ja se ja edustan tätä ja tätä järjestöä tai tätä ja tätä organisaatiota tai tätä ja tätä ammattikuntaa ja niin poispäin. Ja kun se 20 ihmistä on siinä nyt sitten käyty lävitten, niin en voi olla sanomatta, että ihan kiva sinällään, mutta näyttäisi siltä, että kukaan ei edusta asiakasta. Et kyllä niin kun siinä on erilaisia näkökulmia ja tämä kertoo mulle siitä, että me menemme neuvottelupöytiin, me menemme kehittämiseen, jos me menemme samalla lailla johtamiseen, että mä oon täällä edustamassa jotain, niin me ollaan lyöty taktiikka kiinni ja se taktiikka tulee jostain muusta pöydästä kuin sieltä pöydästä, jossa me olemme nyt yhdessä tekemässä. Jolloin meidän on yhdessä ensin saatava aikaan se visio ja palvelulupaus ennen kuin me lyödään kiinni, millä strategisilla ratkaisuilla ja millä taktisilla ratkaisuilla me ollaan menossa sen visio ja palvelulupauksen saavuttamiseen. Sen takia mä koko aika yritän miettiä, mikä on se avain, jolla me saadaan tämä menemään niin, että me emme ole edustamassa ikään kuin historiaa tai intressiryhmää, vaan me olemme edustamassa sitä palvelulupausta ja sen ratkaisua. Ja ainoa, minkä mä tähän mennessä olen löytänyt, josta kaikki puhuu edes retorisella tasolla kunnioittavaan sävyyn, on asiakas. Se on sitten toinen asia, mitä sitten siitä eteenpäin tapahtuu. Eli älkää kiinnittäkö taktiikkaa ennen kuin se tavoite on selvä, mihinkä yritetään sillä toiminnalla mennä. Mä nostin tähän nyt vanhan kalvon, joka teillä on kaikissa varmaan unissanne, osaatte tämän ulkoa, mutta mä oon alleviivannut sieltä lähinnä muutaman kohdan. Ne on nämä asiakaslähtöisemmät, vaikuttavammat, kustannustehokkaammat, paremmin yhteensovitut palvelut, ja niistä yritetään tehdä asiakaslähtöisiä kokonaisuuksia. No, kaikki nuo teemat on ollut, niin kuin Matti Rimpelä totesi, niin 80-luvulta lähtien täällä niin kuin meidän pöydillä. Me ollaan niitä pystytty väistelemään nyt 30 vuotta. Niin olisiko niin kuin mahdollista, että me jotenkin niin kuin otettaisiin nämä ihan oikeasti tosissamme? Meitä ajetaan takaa kaikenlaisilla uudistuksilla, että sieltä ja täältä, ja aina nuo samat teemat on sieltä, joita me yritetään ratkoa. Aina me luikahdetaan sieltä jostain pakoon keksien, kuinka minun ammattikuntani näkemys on tässä nyt erityisen tärkeä, ja juuri sen takia katsotaan vaan tuosta näkökulmasta. Me ei päästä tästä yhtään eteenpäin, jos me ei pystytä niin kuin luopumaan tästä jutusta. Mä annan teille synninpäästön siinä, että tämähän on lähtenyt tästä ajattelusta. Tämä on Grönruusin markkinointi, josta Rimpelän Matti on paljon myöskin viitannut, mutta ainakin puheissaan, en ole nähnyt onko kirjallisuudessa, mutta mä oon sitä soveltanut tähän niin kuin julkiseen toimintaan, niin silloin kun oltiin vielä hyvinvointivaltio vähän varhaisemmassa vaiheessa rakentamassa, niin kunta ja valtio, siis julkishallinto, antoi palvelulupauksia kansalaisille. Ne oli näitä tyyppiä. Koulutuserojen vähentäminen, terveyserojen vähentäminen, hyvinvointierojen vähentäminen, näin poispäin. Ja sitten aika tiukassa ohjauksessa antoivat resursseja, motivointeja, normeja, niin poispäin työntekijöille, joita tehtävä on sitten lunastaa nämä lupaukset. Mutta tämä kuvio oivan olennaisesti muuttui
muuttuu tässä 90-luvulla, ehkä jos sen niin kuin aikaan pistää. Siihen tuli mukaan asiakas, joka on eri asia kuin kansalainen. Se lähtee toisesta logiikasta homma liikkeelle silloin. Silloin se lähtee asiakkaan omistamasta asiakastarpeesta, kokemasta ja muusta, niin kuin Pusa sanoi, että asiakas ei soita väärään aikaan eikä väärään paikkaan. Et se on niin kuin se juttu, se lähtee sieltä kautta liikkeelle, ei lähde sieltä kansalaisuudesta, jollekka lupaillaan jotain universaalipalveluita, vaan se lähtee asiakkaan tarpeesta, joka on hänen tarpeensa, jota pitäisi lunastaa. Ja se muuttaa tämän niin kuin kolmion kulkusuunnan tietyllä tavalla aika lailla toisenlaiseksi. Ja tämä on tietysti haaste sille, miten tämä menee. Eli tämä kysymys siitä, että onko oppilas oli jo sinänsä, niin sehän edustaa tietyllä tavalla kansalaisnäkökulmaa. Kaikille tarjotaan universaali palvelu, oli se oli jo minkälainen tahansa. Mutta nyt sitten tässä kohtaa taas tulee, jos mennään tänne asiakkaaseen ja asiakastarpeeseen, niin se lähteekin sen asiakkaan tarpeesta. Eli silloin se on sillä päin, esimerkiksi minä tai opettaja on niin kuin teidän oivallusten resurssi. Et siis mulla ei ole mitään itseisarvoa tässä niin kuin luennossa. Mun arvoni rakentuu sen kautta, saavutatteko te uusia ajatuksia. Jos te ette saavuttaneet uusia ajatuksia, niin tämä oli turhaa ajanvietettä. Jos te saavutitte uusia ajatuksia, niin se saattaa synnyttää jotain. Ja nyt niin kuin oppiminen ei ole niin kuin opettajan hommaa, tai tervehtyminen ei ole lääkäri, ei lääkäri tervehdytä ketään, vaan kyllä siellä muutamia tämmöisiä toimenpiteitä on, jossa tämmöinen suora syy-seuraussuhde on, mutta meillä kun otettiin vastaan jonkun lääkärikonfan ilmoittautumisia, niin siellä oli yhdellä lääkärillä kaneettina lopussa, että lääketiede on sitä varten, että potilaalla olisi jotain tekemistä sillä aikaa, kun luonto parantaa hänet. Ja tämä on niin kuin se tavallaan se meidän juttu myöskin niin kuin opettamisessa tai sosiaalityössä tai melkein missä tahansa. Et me ollaan resursseja sen arvontuotannolle, joka siellä on meillä asiakkaana. Me yritetään tietysti käyttää asiantuntemuksemme sen eteen, että tapahtuu oppimista, tapahtuu tervehtymistä, tapahtuu voimaantumista, elämän haltuunottoa. Mutta me ollaan resursseja, me ei eletä sitä, ei me opita, ei me tehdä mitään, tervehdytä tämän asiakkaan puolesta. Ja tämä on niinku täysin erilainen näkökulma tähän koko prosessiin kuin se, että ollaan tarjoamassa universaalipalveluita, jotka on professiolähtöisiä ja me määritellään, onko ne hyviä ja millä tavalla, mikä on käypähoitosuositus tai hyvän palvelun joku määrite. Tämä muuttuu niinku tämä koko ajattelu. Ja tämä homma on nyt kuitenkin ollut jo tässä parikymmentä vuotta meidän pöydällä pyörimässä. Lääketieteessä tämä on jossain kohtaa oivallettu, aika monessakin kohtaa tietysti, mutta vierailin yhdellä yksityisellä syöpäsairaalassa, eli Timo Joensuu piti esitelmän Dokrates syöpäsairaalasta ja siitä heidän logiikasta, että miten he on niin kuin lähtenyt. Eli se vanha perinteinen stereotypi on se, että lääkäri on potilaan yläpuolella ja potilaalle puhutaan kuin aikuinen lapselle ja ilmoitellaan täältä ylhäältä, että tällaisia ratkaisuja mä nyt se sulle teen. No tietysti se, mitä tässä usein vastustetaan asiakaslähtöisyyden yhteydessä on se, että asiakas tulee shoppailemaan ja ostaa niin kuin vähän tälläin kuluttajatyyppisesti, saa mitä haluaa, kunhan maksaa ja yksityislääkäriasemalla voi näin joltain osin tapahtuakin, mutta jos mä oon sitä katsellut nyt muutamasta näkökulmasta, niin tuntuu siltä, että tämä on täysin marginaalista, mutta se on poliittisessa retoriikassa täysin käyttökelpoista, vaikka sille on tietysti, aina kun puhutaan väestötasolla, niin aina löytyy jokainen totuus kaikkialta, mutta jos katsotaan sitä, mihinkä tässä niin kuin pyrittäisiin, mikä me toivoisin, että me päästäisiin myöskin muilla ammateilla kuin ja siis tämä sama koskee lääketiedettä, tämä vaan nyt esimerkki on sieltä puolelta, että vaihtoehtona olisi, jota ne kutsuu ihmiseksi, jossain se voisi olla kumppanuus tai jotain muuta tällaista, eli olla kulkea ihmisen rinnalla, olla lähimmäisenä luopumatta siitä omasta asiantuntijuudestaan, mutta sen yksilön etu siinä ensisijaisena. Ja ihmisen
oma tietoisuus siitä palvelusta ja sitten myöskin tuosta puuttuu sitoutuminen siihen palveluun ja siihen parantumiseen tai näin poispäin, niin se pitäisi olla niin kuin vahvasti mukana. Ja tämä tulee aina mieleen silloin, kun näitä palveluprosesseja kehitetään, että onko niin kuin usein, onko se asiakasprosessia varten vai onko prosessi asiakasta varten. Et me tehdään toimintoja, jossa me ei olla välttämättä kiinnitytty siihen ihmiseen, eikä se ihminen kiinnittynyt itse siihen ratkaisuun, jota siinä ollaan yhdessä rakentamassa. Yksi semmoinen johtamisen iso kysymys tässä tulevassa uudistuksessa on se, että meidän pitäisi pystyä murtamaan tietyllä tavalla tätä palvelujen kohtaantumista. Et kun katsotaan tällä, että asiakas on aktiivinen ja sitoutunut siihen omaan kysymykseensä, on tai ei, plus, miinus, tai sitten ammattilainen, jossa on kirjoitusvirhe, niin tunnistaa vastauksen, tietää, mitenkä tämän kanssa toimia, joko ei tiedä tai tietää, niin sellaisissa tapauksissa, jossa asiakas on aktiivinen, niin hän saa kyllä palveluita silloin, kun hän tunnistaa vastauksen, ammattilainen tunnistaa vastauksen, niin hän tietysti lähettelee sitä meidän järjestelmässä erilaisiin paikkoihin ja silloin siinä sitä sote-integraatiota tapahtuu, mutta ei välttämättä asiakasprosessin integraatiota, mutta joka tapauksessa tapahtuu yhteistekemistä. Ja sitten taas, jos asiakas ei ole aktiivinen, sitoutunut siihen hommaansa ja ammattilainen tunnistaa vastauksen, niin käy useissa tapauksissa niin, että asiakasta pyritään pitämään prosessissa, vaikka hän itse jo suorastaan sieltä hyppii pois ja tekee kaiken näköistä prosessin kannalta inhottavaa, mihin se nyt taas katosi ja näin poispäin. Tämä on sellainen, se yritetään nähdä se vaiva kaikki kuitenkin ja syntyy erilaisia hukkakäyntejä ja muuta tällaisia. Asia on varattu jotain juttuja, pitäisi olla päihteetön jakso 2 viikkoa, että saataisiin mielenterveysseula tehtyä. No ei ollut päihteetöntä jaksoa, sinne kokoontuu väki, mutta ei se asiakas. Tai jos sattuu asiakaskin olemaan, niin ei se sitä itse asiaa ei voida hoitaa. Kaiken näköistä tämmöistä tapahtuu niissä tapauksissa. No sitten tietysti noi hukkuu meiltä ihan täysin, jossa potilas tai asiakas ei ole aktiivinen ja ammattilainen tunnistaa tai ei tunnista, siis ei pysty ratkaisemaan tätä ongelmaa. Jonkun verran sieltä sitten jollain etsivällä nuorisotyöllä tai muulla saadaan haalittua näitä ihmisiä palveluiden piiriin ja osa tietysti sieltä pääseekin hyviin tuloksiin, mutta jonkunmoinen ja aika merkittävä osa sitten ei pääse tai ei tule sitoutuneeksi itse, mikä se syy onkaan, en lähde sitä spekuloimaan, niin syntyy taas tätä palveluista pois putoamista. Ja sitten on suuri määrä sellaista palvelua, jossa ammattilainen tietää vastauksen ja asiakas on aktiivinen, niin siellä kyllä palveluita on tarjolla ja niitä niin kuin myös paljon käytetään. Ja tähän on ihan selviä syitä. Asiakkaat haluaa pysyä palveluiden piirissä, vaikka tarve olisi vähentynyt ja poistunut. Syöpälääkäri sanoi yhdessä tapauksessa, että 63% heidän osastonsa resursseista käytetään siihen, että hoidetaan jo hoidettuja. Erilaista tsekkiä, koska ei pystytä siellä järjestelmässä lähettämään eteenpäin. Mä uskon, että niin kuin samoja juttuja tapahtuu meillä joka puolella, ei tämä ole pelkästään lääketieteen ongelma. Ja samalla lailla tietysti hoidetaan mieluiten niitä asiakkaita, joiden kanssa todennäköisesti on onnistuttu tai todennäköisemmin onnistutaan. Ja sitten järjestelmä haluaa suoritteita. Niin totta kai silloin ne tuottaa meille hyviä suoritteita, jotka on niin kuin tuolla, että asiakas on aktiivinen ja ammattilainen tietää. Nehän on suoritteita, jotka me nimenomaisesti halutaan saavuttaa. Niin totta kai se ohjaa meitä myöskin etsimään niitä toimenpiteitä, joissa ja niitä asiakkaita, jotka me siellä saavutetaan. Tai jotka niin kuin tällä ei käyttäytyy tämän mukaisesti. No, tässä tulee se kysymys, että pystytäänkö me ottamaan mukaan se asiakas esimerkiksi sähköisiin palveluihin. Aina kun näkyy kaupungin horisontti, niin ei missään nimessä sähköisiä palveluita käytä kukaan. Vankiterveydenhuollossa pystytään,
pystytään Lapin puolella käyttämään monissakin eri palveluissa etälääketiedettä, etäpalveluita hyväkseen. Tässä tulee mieleen tämä meidän toiseksi vanhin lapsen lapsi, siis vuosia 8 kuukautta, niin hän soittelee videopuheluita mummille aivan oma-aloitteisesti nappaamalla äitinsä kännykän, ja hän ei ole pystynyt ratkaisemaan puhumisen ongelmaa, mutta sen käyttöliittymän ongelmaa hän on pystynyt ratkaisemaan. Et niin kuin alle 2-vuotiaana pystytään ratkoon kyllä nämä niin kuin tekniset ongelmat, mutta me täällä 50-vuotiaat huippuammattilaiset ei kuule, ei missään nimessä. Me ei käytetä. Meidän pitää saada kaikki tänne vastaanotolle tai kohdata se tämä ja tuo. Jotenkin tämä asennemuutos on vaan niin kuin järisyttävä, mitä meille tarvii tehdä. Mä loikin tässä nyt vähän, koska huomaan, että tämä, no oikeastaan tuosta mä haluan sanoa sen, että kun me tiedetään, että meidän palvelut on, niin kuin mä äsken kuvasin, tämmöisiä pirstaleisia, voi tulla monesta sisään, voi pudota moneen väliin, voi tapahtua kaikkea, niin pitäisikö meidän rakentaa meidän asiakas, niin kuin prosessit sille asiakkaalle, niin ne on asiakkaan prosesseja, niin ihan oikeasti rakennetaan ne palvelut sille asiakkaalle, eikä niin, että me trimmataan meidän jotain briljanttia prosessia jossain yksittäisessä toiminnossa. Ja tämä on niin kuin ehkä olisi se vastaus siihen niin kuin allianssimalliin. Eli me otetaan sieltä ne vaikeimmat asiakkaat ja me vaan rakennetaan niille prosessit. Annetaan niiden vihreiden niin kuin asiakkaiden olla siellä universaalipalveluissa, koska ne on kuitenkin, ne ei ole sellaisessa tilanteessa, että heitä niin kuin olisi juuri siinä hetkessä pakko dramaattisesti auttaa. Tietysti pitää palveluita olla, ettei heistä tule niitä kalliita, mutta ne kalleimmat, niin ne on kyllä ehdottomasti haravoitava käsi ja rakennettava heille se allianssimalli. Niin sitä kautta me saadaan sitä resurssia sitten niin kuin vapautettua johonkin toisaallekin. Ja tämä, niin kuin mitä mä äsken tuossa sanoin, että meidän pitää pystyä niin kuin siinä mallissa rakentamaan se, että tämä homman kysymys on arvon luomista asiakkaan omassa kontekstissa, eikä meidän kontekstissa tai meidän rakenteissa. Että tämä on niin kuin iso kysymys, mikä meidän pitää pystyä ratkaisemaan. Meen vielä tähän, miten se sitten organisatorisesti tehdään. Meillähän syntyy nyt sitten tilanne, jossa kunnan toiminta, jossa on opetus ja tämä nuorisotoimi sinällään niin kuin siellä, niin se on niin kuin eri organisaatiossa. Meillä on hyvät perinteet kyllä siitä, että miten organisaatiot osaoptimoivat, eivätkä toimi toistensa kanssa, ja siellä olevat ammattikunnat pystyvät normiensa suojassa vielä aina vaan vahvemmin pitämään sen oman tonttinsa. Mutta jos me halutaan tätä ihan oikeasti luoda asiakaslähtöisiä palveluita, niin meidän on pystyttävä rakentamaan nämä varsinkin ne kaikista haavoittuvimmat ja eniten palveluita tarvitsevat ihmiset, niin heille sellainen rakenne, jossa heille rakennetaan ne palvelut, joka tarkoittaa sitä, että meillä on oltava siinä maakunnassa ja tässä LAPE-kontekstissa myöskin niin yhteinen visio ja strategia kaikkien toimijoiden kesken, ei vaan siellä LAPE-keskuksessa. Ja nythän on muistettava se, että jos me ei tässä hyvin onnistuta, niin nämä asiakkaathan siirtyy sitten sinne sote-puolelle. Eli ne on maakunnan asiakkaita, niin siellä voisi kuvitella, että myös maakunnalla on intressi ihan oikeasti tulla mukaan tekemään, niin varmistamaan se, että se onnistutaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, ettei niistä tule niitä 10% asiakkaita, jotka syö ihan mielettömät määrät resursseja siltä maakunnalta sen lisäksi, että ne on inhimillisesti ajatellen niin kuin suurta hukkaa ja kärsimystä aiheuttavia niin kuin heille itselleen. Eli meidän pitää pystyä luomaan niin kuin tähän toimintaan yhteinen visio ja strategia, hallita sitä tietoa. Mä todella toivon, että tavallaan se tiedonhallinta pääsee sille tasolle, että sitä pystytään käyttämään asiakkaan eduksi. Ja tässä tulee sitten tämä kysymys tästä valinnanvapaudesta, mitäs jos asiakas valitsee toisin. Nyt kun se ulotettiin jo 10 ikävuoteen saakka tämä valinnanvapaus, että jos asiakas valitseekin, ettei hän halua, että häntä autetaan,
Et nyt vanhemmat on ikään kuin toisella puolella pöytää ja vaikka heillä on, voisi ajatella, että olisi useimmiten hyvä tahto, niin tuota ikään kuin isossa kuvassa, niin voi olla, että nyt jossain pienessä tapauksessa, niin heillä ei ole ollenkaan tämän nuoren kannalta niin sama mieli. Ja siinä mielessä, niin miten me varmistetaan, että me pystytään hyödyntämään tietoa niin, että sitä käytetään asiakkaiden eduksi. Ja miten me pystytään toimimaan asiantuntijoina niin, että asiakas itse haluaa omaa etuaan. Ja jätetäänkö me vaihtoehto siihen, että jos hän ei halua omaa etuaan, niin mitäs me sitten tehdään? Eli onko tällä asiakkaalla valinnanvapaus siihen omaan valintaan vai ei? Tämä ei ole välttämättä niin vaikea kysymys niin kuin teknisesti luoda johtamisjärjestelmiä tai näitä tietojärjestelmiä. Mä sanoisin, että suuri haaste tässä on meidän oma asenteemme sitä kohtaan, että haluammeko me tehdä tai muuttaa niin kuin omaa ajatustamme asiakkaasta toisen näköiseksi. Ja siinä mielessä mennään tuohon viimeiseen. Että on kuitenkin loppuviimeksi, tässä muutosagentit ovat tänne jo nähneet niin kuin ehkä jonkun kalvon tuolla muutenkin, mutta tämä on se, jota mä käytän pääsääntöisesti aina viimeisenä kalvona, koska ei ketään kiinnosta, paljonko me tiedetään. Me ollaan briljantteja ammattilaisia siellä erilaisten pöytien ja neuvotteluhuoneiden ja kaikkien niin kuin takana. Jos ei me pystytä osoittamaan sille asiakkaalle välittämistä niin, että hän haluaa sitä meidän tietoa käyttää ja olla siinä vapaaehtoisesti sitä meitä käyttämässä resurssina oman arvonsa luomiseen. Ja sen takia niin kun meidän pitää pystyä se meidän oma asenne trimmaamaan jonkin toisen näköiseksi kuin mitä se on tänä päivänä. Ja rakenteet on siellä vähän sivuseikkoja. Mä haastan meitä jokaista meidän oman asenteemme kanssa painiskelemaan ja työstämään sitä. Kyllä me se saadaan se johtaminen sinne hoitumaan, ettei se siitä jää kiinni, kunhan välitetään toisistamme, ja tämä koskee ihan samalla lailla asiakastyötä kuin kotonakin olemista, niin tuolta kautta uskoisin, että tämä avain löytyy. Kiitoksia tästä, ja sain muutamalle kysymykselle ajan. Kiitos Pasi Heikki Rannisto puheenvuorosta, ja se varmasti antoi sytykkeitä myöskin yleisön reaktioille. Täällä saattaa jollakin olla kulkuyhteyksien takia poistuminen, mutta ei anneta sen häiritä. Nyt on teidän reaktioiden ja kysymysten hetki, ja Pasi Heikki Rannisto on valmis vielä vastaamaan niihin. Kuka haluaa aloittaa? En haluaisi kysyä, vaan mä ajattelin, että voisiko, onko Fatjukovin Päivi vielä täällä, onko sä? Kato, kun tässä puhuttiin siitä visiosta, maakuntavisiosta ja strategiasta, sähän oot Keski-Suomen maakunnan liiton kanssa tekemässä ainakin jotain sen suuntaista. Joo, olen Päivi Fatjukov ja Haukkalan säätiön puolesta on tekemässä tosiaan Keski-Suomen lapsistrategiaa. Työtä, ja ajattelen ehkä nämäkin tämän päivän puheenvuorot kuvaa sitä, että meillä on hirveän paljon osaamista ja tietämistä, mutta sitten miten pannaan käytäntöön sitten niitä asioita, niin tavallaan se edellyttää just sitä yhteisen vision luomista ja sitä toimintaa, että tällä hetkellä meillä on sillä tavalla, että meillähän on niin kuin kuntapuolella painottunut tämä meidän LAPE-hanke, jossa mä oon tavallaan mukana, ja sitten mä istun Keski-Suomen liiton, eli niin kuin maakunnan puolella, ja toimin heidän kanssa yhteistyössä, ja oon käynyt puhumassa kuntajohtajille ja medialle, ja tavallaan se semmoinen yhteistyö hirveän moneen suuntaan on tosi tärkeää, ja meillä Keski-Suomessa on toi nuorten Keski-Suomi, tämmöinen nuksu-organisaatio, josta nuoret sitten tulee kans tähän toimintaan mukaan, että itse ajattelen, että se lapsistrategia ja lapsiohjelma niin on paljon tekemistä ja sitten semmoista, niin kuin, että eteenpäin menemistä yhdessä, että sillä tavalla se sitten vahvistuu se, myös se yhteinen visio. Että en oikein usko semmoiseenkaan, että ensin tehdään joku
niin kuin hirveän täydellinen ja sitten lähdetään sitä viemään, vaan sitä koko se vision tekeminen on myös yhteistä työtä. Ja mä ajattelen, että meillä Keski-Suomen tai Lapeen ohjausryhmässä, jossa on kaikkien kuntien edustus ja hirveän monien järjestöjenkin edustus, niin ollaan päästy tosi hyvään alkuun. Kiitos. Kuka haluaa käyttää tilaisuutta hyväkseen vielä? Kysyä, reagoida? Rimpelä Matilla oli käsi pystyssä. Saat mikrofonin. Ehkä tästä täytyy semmoisen vanhan jäärän vastakkainasettelua esittää, koska minusta erittäin vakava virhe on tämä pyrkimys yhteiseen visioon. Se ei ole johtanut 20-30 vuoden kuluessa mihinkään, vaan dialogisuus on tärkeintä. Eli moniäänisyyden hyväksymistä. On erilaisia näkemyksiä ja se, että me puhutaan niin kuin maalista, ei auta, jos me emme tiedä paikkaa kartalla, eikä meillä ole näkemystä niistä rasteista siinä välillä. Eli mä näkisin, että vision sijasta meidän pitäisi keskittyä ensinnäkin siihen, että me aidosti kuullaan ne erilaiset näkemykset ja äänet. Ja sen jälkeen ruvetaan rakentamaan siitä sitten, että me ollaan näin erilaisia, mutta se meidän yhteinen visio on lapsen etu ja sitä ei sen tarkemmin tarvitse kirjoittaa. Sitten mennään siihen suuntaan, mitä tässä esityksessä kuulimme, että välitämme toisistamme, välitämme lapsista ja alamme rakentaa sitä A1, A2, A3, A4 polkua. Kiitos. Puhuin hiukan huonosti äsken, että ajattelin tällä visiolla ehkä just tätä, Lea Pulkkisen esityksessä oli tätä lapsikäsitystä esimerkiksi, että mikä on se meidän arvopohja ja se ihmiskäsitys ja lapsikäsitys, mihin me lähdetään, tämä lapsen hyvinvointi ja tavallaan se on se visio. Mutta sitten lähdetään miettimään sitä, että mitä tämä voisi tarkoittaa teidän toiminnassa, te olette niin kuin teidän toiminnan asiantuntijoita. Että jos tämä on se visio, niin mitä te voisitte tehdä? Mitä voi tehdä? Me ollaan justiin tehty kannanotto muun muassa nyt tähän vaaleissa niin kuin kuntavaaliehdokkaille, että mitä sinä voit tehdä? Mitä sinä aiot tehdä? Miten sä aiot kuunnella lapsia? Miten sä aiot ottaa niitä mukaan tähän? Mitä juuri sinä voit tehdä? Että jokainen tavallaan lähtisi, sitä mä tarkoitin sillä toiminnalla, että jokainen lähtisi miettimään sitä omalta kohdaltaan ja tavallaan siitä yhteisesti, koska se, että joku porukka tekee jotakin, niin se ei tuo sitä yhteistä hyvinvointia, vaan lasten toimintaan vaikuttaa tosi monet. Siihen vaikuttaa työnantajat, siihen vaikuttaa liikenneratkaisut, siihen vaikuttaa koulu ja sosiaalitoimia, siihen vaikuttaa tosi monet, että tavallaan pitäisi haastaa kaikki mukaan. Ehkä Matti halusikin mua moittia, kun multa jäi nämä kalvot muutamat esittämättä, vaikka hän sitä tiennyt, että ne jäi esittämättä. Mutta mä oon ihan samaa mieltä, että meidän pitäisi pystyä se moniääninen kirjo näkemyksiä saamaan peliin. Ja se on aika tämmöisellä yleisellä tasolla se visio, eikä niin kuin sillä, että se ohjaisi meidän toimintaa koko ajan, mutta moniäänisyydessäkin on se ongelma, että kun sitä riittävästi keskustellaan monella äänellä, niin sitten tullaan yhteiseen johtopäätökseen, joka tarkoittaa yksiäänisyyttä. Ja sitten johtamisessa pitäisi uudelleen saada se moniäänisyys. Että se on niin kuin jatkuvaa johtamista siihen myöskin, että meillä syntyy aitoa moniäänisyyttä, ettei me sosiaalisteta ikään kuin. Tämähän on tavallaan niin kuin professio, niin kuin pieni ongelma, että me on sosiaalistettu kaikki näkemään samalla tavalla. Mehän trimmataan sitä yliopistoissa jo monta vuotta, että ne näkevät samalla tavalla niin kuin jotkut asiat. Eikä niin kuin, me nyt pitäisi saada enemmän tätä kirjoa peliin. Meillähän on sitten taas Matin kanssa tämä, että meidän pitää olla näitä vanhoja kyynikkoja, jotka sitten estää tämän järjestelmän romahtamasta, kun me ollaan niin kuin vastaan sitä sun tätä välillä aina. Ja sitten taas yritetään uudistaa, kun huomataan, että se meinasi pysähtyä paikalleen, mutta näin. Seuraava puheenvuoro Lea Pulkkiselle ja sitten oli Pirjo Hepoojalla siellä. Kiitos siitä, että ihminen tuli tuossa näin vahvasti esille. Ja tämä professionaalisuus on meille kyllä erittäin vaikea kysymys tämän koko muutosprosessin osalta. Että meillä on niin paljon kaikenlaisia ammattijärjestöjen salattuja ja ei puhuttuja etuja. Meillä on
erilaisia virkavastuumääritelmiä ja muita, täällä on lainsäädäntöpykäliä, ja täällä on erittäin paljon niin kuin esteitä sille konkreettiselle yhteistyölle ja toiminnolle. Ja jos me ajattelemme ihmistä, niin jokaisen ihmisen ongelmat ovat ainutlaatuisia ja jokaisella on niitä riskitekijöitä ja suojaavia tekijöitä. Ja mä vielä palaan tähän teemaan, lapsikäsitys. Meidän täytyisi nähdä sen lapsen voimavarat siinä omassa ympäristössään, siinä omassa perheessään. Jos lapsella on vaikeuksia kommunikoida vanhempiensa kanssa, niin se perhe tarvitsee tukea, koska se kuitenkin se perhe on se lapsen tärkein lähiympäristö ja tärkein voimavara. Eikä pitäisi käsitellä niin kuin asiakkaina irrallisina ilman sitä omaa kontekstia. Mä oon samaan aikaan sekä samaa mieltä että eri mieltä. Eli mä oon samaa mieltä siitä, että meidän pitää ottaa niin kuin se perhe ja huomioon, mutta no, jos ottaa omasta elämästään esimerkin, niin ei mulla ollut kyllä kauheasti paljon teininä puhuttavaa vanhempieni kanssa, mutta silti mä pystyin varmistamaan tai olen niin kuin luottavainen sen suhteen, että he mua rakastavat. Ja se on niin kuin se tavalla, että onko siellä se välittäminen, ei tarvitse olla jokapäiväisessä vuorovaikutuksessa koko ajan niin kuin hyvä puoli. Että kaikilla niillä ilmentymillä, millä mä oireilin, niin mut olisi viety järjestelmässä paikasta A paikkaan B koko ajan joltain auttajalta toiselle. Että kaikki syrjäytymisen merkit olisin pystynyt täyttämään, jos ne yksittäisinä ilmiöinä poimitaan aina, kun mä oon ollut näitä prosesseja kehittämässä, niin mikä on sitten syrjäytyvä, niin sitten sanotaan, että se on tällaisia kokeiluja tuolla ja toi ei kiinnosta ja tällaisia. Kun ne yksittäiset argumentit lyödään riviin, niin semmoinen tavallinen nuoren hulluus niin riitti vielä siis semmoinen, kun on 80-luvulla koheltanut, niin se riittäisi ihan jokaiseen niistä määrittely, että ei tehdä niin kuin tästä maailmasta tavallaan liian myöskään järjestelmä ja ammattilaisuus uskoista. Että kyllä ihmisillä pitää olla joku oma mahdollisuus myöskin koheltaa vähän aikuisten mielestä tyhmiäkin asioita. Eikä niistä puhuta kyllä kotipöydässä, paitsi haukutsaa. Vielä oli Pirjo Hepojala viimeinen. Kiitos. Kysymys tässä. Ole hyvä. Täällä on puhuttu paljon toimintaympäristön muutoksesta ja tuon teille esimerkkinä sen, mitä on tapahtunut kirjastopalveluissa. Eli kirjasto on perinteisesti ollut paikka, jossa on rajattu aukioloaika. Siellä on virkailijat, jotka lainaavat teille kirjan tai ottavat vastaan palautetun kirjan. Ja esimerkiksi nyt täällä Vantaalla on täyden palvelun omatoimikirjasto, jossa asiakas menee omalla kortillaan, menee kirjastoon, lukee lehtiä, lukee kirjoja, lainaa kirjat, palauttaa kirjat ja lähtee sitten pois, kun kaiuttimesta kuuluu, että tästä edestäpäin tässä tilassa on Securitas. Eli tämä murros on iso ja käänteen tekevä, koska se kääntää meidän ajatteluun suhteessa asiakkaaseen. Ja tätä vastustettiin hyvin pitkään siinä, että eihän asiakkaita voi päästää itse kirjastoon. Siellähän rikotaan ja varastetaan ja tehdään kaikkea mahdollista. Mutta se, että ennen kuin me käytiin tutustumiskäynnillä Vantaalla, niin sanottiin, että silläkin edellytyksellä, että kirjoja katoaa muutama, tämä muutos kannattaa tehdä. No, sanoin äsken, että sitä vastustettiin, ja yksi syy oli se, että vähentääkö tämä nyt kirjastohenkilökuntaa, onko tämä nyt edunvalvontakysymys. Mutta se ei todellakaan vähentänyt henkilökuntaa, vaan paransi palvelua. Eli nyt sitten esimerkiksi Heinolassa on pieni osa kirjastoa kokonaan käytössä, lehtislukusali, yrittäjät, lapsiperheet voivat käyttää omalla ajallaan, mennä sinne ilman, että siellä on tämä valvova palvelija ja viranhaltija tai millä nimellä nyt virkailijoita kutsutaan. Mutta tämä on se suunta, johon meidän täytyy uskaltaa jatkossakin mennä. Se oli sinun loppukommentti, että toi oli hyvä. Hyvä. Mä sanoisin ihan muutaman sanan.